No hellure ja hellät tunteet. Pitää pilläsäkin käymään. Ei, no rehu aamulla, mutta hakia paaluja sieltä. Välissä syötellä noita paaluja, niin vähän säästyy auma. Ja tuoda. Tuolla paalukärryllähän sinne menis mieluummin, mutta siellä ei mahu sen kanssa oikein tolskailemaan, kun sinne on vähän hankala mennä tuonne lumeen keskelle. No, massikka. Mikä tuli? Eteenpäin liikutaan. Ja nyt liikutaan taaksekin päin. Tähän se miettii. Niin, siellä ei mahu tuolla paalukärryllä kääntyilemään oikein. Ja sitten kun siellä on, kun on peltoa, niin sinnehän uppuaa varmasti, kun se, jos se sitä uralta tippuu tuo kärry, niin onko sinne lukos? Niin, kun se tippuu sitä tallutulta uralta tuo kärry, niin sepä on sitten siinä. Näköjään on vaan jotakin törkylunta kipattu. Kärry, tuo pitääkö eka kippaileen. Hillevikin siinä on päivän jappassu ulkohommissa. Käynyt välissä syömässä jauhoja tuolta kipoosta ja nyt se pötköttelee tuolla olokikasassa. Mikäpä siinä on ollessaan. Sitten kyllä tulee aina janoa kumminkin, niin yritin sitä ajaa tuonne tarhaan takaisin. Niin tuonne pihattoon tarsinaan. Että mene sinne juomaan, niin ei millään lähtenyt menneen takaisin. Sen näköisenä pökki vaan, että saatana tuonne, että minua laita. Vähän kantaa vettä, mutta oli se ripaan näköjään sinne tonkan laittanut. Saa hillu hörppiä. Niin sitä polttoaine. Oi. Lahopää. Ei oo vielä varmariin tullut ainetta, kun loppui tuossa kovilla pakkasilla. Yhden kerran kävi sille, että tuli jotakin paskaa, niin hyytyi kaikki vehkeet, se oli jotakin, en tiedä mitä lie oli saatana sakkaa se asa, mutta nyt on kinttaa mukaan. Niin, ei oo sitten vielä tilattu, että kylältä käyty kanisterreihin hakkeen, niin niitä saanut tuonne lupsutella, mutta pitääpä tankata äkkiä. Noin, nyt on vähän mansikkiin laitettu polttoainetta ja ei muuta kuin paalujen hakku. Aivan mahtavia nämä kelit kylläkö. Ensin pitelee karmeita pakkasia ja sitten eilettä vielä, niin eikä se pari päivää aivan plussalla ja vettä satoo niin ihan helvetissä. Tuli kyllä luntakin, mutta se tuo vesi sitten paino, niin kyllä niinku ai, melko maita myötä. Yksi kettinkin laitettu massikkaan paikalle takarenkaaseen, että on vähän pitoinen, jos meinaa olla likousta. Toisen puolen ketju on niin kulunut, että se on jo kaatopaikkakamaa. Se on yhtä sakkelia se kettinkin, niin se ei kestä. Ne on noita tieliikennekettinkejä. Semmosia parin talave ihmeitä. Maksimi kolme.
ei me kyllä kolmia talvia jos tiellä ajaa, tai niinku asfalttitiellä ajaa. Tahtavat syöpyä aika äkkiä, mutta ei oo kumminkaan niin karseen, on niin hirviät aijat, jos on mettäkettingin päällä ja pitää tuolta kauvimmaa, että on mitään nyt sinne on matkaa, reipas 30 kilometriä, niin se on jo aika kilikutusta niillä ajille sinne asti. Saappaat nähdä, onkohan täällä varaa sakki, yksi sakkeli on tuossa ainakin. Rupes pätkiin tonne lokasuojaan, että kun ajaa pikkasen lujempaa. Pitää jäädä hissun kissun perille ja katsoa siellä sitten, että miten, mikä siellä on tilanne. No niin, tässä aletaan pikkuhiljaa olla pelipaikoilla ja tähän alkaa näyttää siltä, että saa käydä lingolla pyörähtämässä, kun on tuiskuttanut lunta niin paljon tähän ajouralle. Nyvihar en piru merrassa. Tuo saatana soho jo paska jäätynyt tuonne kärryn pohjaan kiinni ja seinille ja vittu joka paikkaan niin. Joo. Yksi saatana savotta nyt saa se irti tuolta. Voi vittu. Ei siltä lähtenytkö pikku nökkönen irti. Jahas. Valoja päälle. Noin. Laitetaan taaksekin niin näkee. Vittu kun näissäkin olisi joku saatana lavaa lämmitys. En tiedä. Sähkövastukset tuonne pohjaan ja sitten valopistokkeeseen kiinni. Sinnehän ei näe mitään. Että mitä tapahtuu. No vitun letkukin yrittää nyt tappaa itsensä tuossa. No niin, käydäänpä katsomassa, että mitä sain aikaan. Sainko mitään? Jännitys tiivistyy. Ei kyllä ota selvää, onko siellä. Se on just. Oho. Just tuosta liinan kohdalta on niinku semmonen tympein kohta. Elikkä liinan alta pitäis saada. Hop, oi. Oi, tuhtiparka. No, kunhan sieltä enimmät saa pois, niin. Häätyy varmaan käyttää sisällä hallissa tämä kärry, että tuo paska saa tuolta irti. No ei vittuu. Oi, älä saatana, kun jäi tuo piikki. Noi. Ja tältä puolelta hän ei yllä, kun se ei. No toi jalka niin jääs, että se jää tuolleen keula alas, niin. Voi vittu. No, ei aatakko kippailla siitä nuo mitä lähtee. Niin.
No niin, siinäpä ois kuorma päällä. Vähän se jää tuo toinen paalu tuohon töröttämään silleen. Ei niin hyvän näköisesti, mutta tuossa on liino ja jospa täällä olisi räikkiäkin, niin vetää se liinan vielä tuosta päältä, niin se ei toivottavasti karkaa siitä. Nytpä se olisi kuorma sijoittuna ja ei muuta kuin lähteä sököttelleen kotia kohti. Tuo kun on kirkas tuo valo, pallaa polttimo päähän. Jospa tuo pyssyy nyt tuolla, tai nuo. Mukava lähteä sitä onkimasta jostakin tuota ojasta noita paaluja, kun ne pyörii jonnekin tuonne huitsihelvettiin. Käydä katsoa, että jos sieltä löytyy se heikoin lenkki. Otta lamppukin jäi kotiin, mutta onpa hyvä, että on tämä kuvausvalo tässä. Niin. Mikä helvetti. Tuo on pahavi limpukasa, kun niitä myyä. Missä on sakkelin paikka? Voiko olla, että on jäänyt tuonne alas? No voi. Onko nämä niin löysällä, että se nakkaa? Tuostahan tuota on korjattu. Tää vähän ajaa eteenpäin sitä. Katso, tuli pitää tulla alla, tulee vielä vestaan. Ei nämä poikkikaan mistään oo, että tuoko se pätkä? Täältä on mennyt tuo putki poikki, niin tämä roikkuu tämä lokaari tälleen vähän alhaalla. Remonnia. Remontin määrä on vakio. Se ei ikinä on nolla. En tiedä, miten siinä äsken oli semmonen vähän löysempi. Otakkaan ei saa mihinkään, ei. En tiedä, tuossahan tuo vähän on. Onpa kyllä. Täällä on vähän tämmönen löyhä. Koska tuo nuo vaikka tuosta vetää sitä kiinni toisiinsa, niin jos se sillä menisi. Tuntuu, että tuo kierretoppa ollenkaan. Josko se siinä kotia asti pyssys? Ui. Ja matka jatkuu. Mitä helvi? Onko päivä synnyt jauhoja? Onko? Oon tainnut syy. Onko vatsa tai pötsi täynnä? Pötsi täynnä jauhoja. Pötsi täynnä jauhoja. No minä mun päivä herkuteltu. Kiitti kun katsoit videoja. Jos tykkäsit, niin panhan peukkuun ja anna saada kanavatilauksen. Katsotaan seuraavassa. Se on moro.